No niin, tänään katsomme, mitkä saamme näitä LP-levyn, niin sanotun vinyylilevyn putsattua vähän konkreettisesti safetymällä tavalla kuin mitä näin tuossa YouTubessa. Eli siinähän pestiin juurikin samalla tavalla, mutta se pidettiin se levy kädessä, kun sitä pestiin, ja mä ajattelin, tai itse asiassa mä sitä kokeilin ja sitten mä vähän kehittelin tätä, niin parempi ehkä siis tehdä tälleen, että se pestään tuossa pehmeän pyyhkeen päällä, niin sitten siinä ei ole sitä, että liataan se toinen puoli. Mutta ihan samalla tavalla kuin siinä, niin haaleita vettä, ei missään nimessä liian kuumaa. Tehdään mietoseos. Mulla on nyt tässä semmoinen pieni case, että mulla toi altaan tulppa ei pidä, koska se on kovettunut. Mutta ketään ei ole täydellinen, tai siis kenenkään altaan tulppa ei ole täydellinen. Mä vois sille mitään, että kämpässä on niin paljon testosteronia, että altaan tulpakin kovettuu. Mutta se, että tehdään semmonen sopiva mietoseos haaleella vedellä ja tämmöiseen pehmeäsiäinen pehmeämmällä puolella, alla saa mieluummin olla sitten kanssa puhdas, niin otetaan se tähän ja ruvetaan vetämään sitä, annetaan sen saippuan tehdä työ. Mulla on nyt tässä tämmönen Guns N' Rosesin kuvalevy. Tässä nyt ei mitään tämmöistä paperia tässä keskellä mitä noissa, mutta se ei haittaa, jos se kastuu, niin ei se sitä mihinkään lähde, jos ei se ole jo valmiiksi sitten rispaantunut, mutta tälleen tätä voi pestä ja pestää juurikin tälleen niin kuin ne urien myötäisesti. Että mä voin nyt näyttää, että siis tämmöistä CD-levyä, niin sitähän monesti pestää niin kuin näin ja kuuluukin pestä näin. Se ei siitä niin välitä. Mutta se on niinku eri juttu kuin nää, että ja toisaalta mitä välillä näillä on, kun ketä näitä enää kuuntelee. Mut siis tota, kun näitä LP:itä kun pesee, niin juurikin tän urien myötäisesti. Ja tässä sitten voi niinku tän päällä tän kääntää ja annetaan sen tehdä työn ton saippuan siinä. Kyllä se sieltä, ei tarvitse painaa, kyllä se sieltä ne liat ja roskat ottaa, kattoo vaan, että se kattaa kokonaan tänne. Sitten tästä seuraavaksi päästään sitten tuohon huuhteluvaiheeseen. Niin varmasti kuule tulee semmonen, että rupeaa ääni kirkastuu ja varsinkin ne rohinat sitten sieltä sitten vähenee. Ja tämähän on ihan vaan, että haaleella vedellä, ei missään nimessä kuumalla, niin tota, sitä sitten palutetaan se pesuaine pois. Ja sitten päästäänkin kuivausvaiheeseen. Tämä on hyvin yksinkertainen, että tämä näytetään seuraavaksi sitten se kuivausvaihe. Eli nyt te ruvetaan kuivaamaan ja mä oon pistänyt tähän tämän mikrokuituliinan tuohon alle. Ja tätähän voi tehdä aivan hyvin talouspaperilla, mutta mä nyt teen tämän mikrokuituliinoilla tämän molemman, että alla on mikrokuituliina ja sitten kuivaan tämän mikrokuituliinalla. Se käy ihan hyvin kuinka vaan, mutta pääasia, että siitä otetaan noi kaikki pois, mitä siihen on tuossa kosteutta jäänyt. Ja käännetään ja tämä puolin takaa tietysti, kun tuo liina on tuosta suuremmat, joka on sitten kuivannut, niin tälleen jääkä tässäkään tietenkään tarvitse painaa sen, kun vaan otetaan tuosta kosteudet pois. Sitä nyt tietysti voi hivellä pidempäänkin. Rakkaudesta lajiinhan tätä tehdään, mutta
kun kosteudet on pois, niin sitten voidaan siirtyä aivan sinne levysoittimen ääreen. Mutta näin yksinkertaisesti ja mun mielestä parempi, että liinan päällä, kuin se, että koitettaisiin tätä tasapainolla kädessä ja sitten pestään tuolla aineella, niin se on vähän sitten, että yhtäkkiä siinä onkin ne sormenjäljet taas. Tämmöistä tänään. Kiitoksia seurasta ja hyviä kuunteluhetkiä.